No niin. Ollaan tota Olmalan Jarmon kanssa täällä meijerillä ja tota jalkajumppaan olisi tässä tarkoitus mennä sit niinku ottamaan kohta. Tota noin niin. Mutta tota ennen kuin mennään itse varsinaiseen sen treeniin, niin voitaisiin ihan muutama sana vaihtaa tota äijän historiasta niille, jotka ei vielä tiedä. Siis tota, sä kisasit viime keväällä. Keväällä, joo, Kuutsalla. Joo. Ja fyyttikisat. Sehän meni ihan hyvin. Joo, kyllähän se tyytyväinen totta kai on siihen. Ja se tuli kuitenkin niinku ihan kova päänahka, että tota, utti jäi jälkeen. Joo, se oli se isoin meritti siinä itselleen. Tota, Utti on ollut kumminkin sellainen oma idoli tossa noin. Seurannut paljon Utin juttuja. No. Se oli iso juttu, että pystyi sen päihittämään siellä heti ekassa kisassa. Heti eka kisan kunto oli ihan, niin kuin, ihan ok, niin tota, oliko se niin kuin, minkälainen se oli se sun valmistautumisprosessi siihen sitten? No, mä vedin sen aika pitkällä, että 28 viikkoa laskin siihen tota, diettiin aikaa. Ja mulla oli se niin kuin pääjuttu siinä ylipäänsä, kun lavalle noustaan, niin että ollaan silloin kunnossa. Näkee niin, mitä on seurannutkin, niin näkee niin paljon keskenkuntoisia kavereita siellä, niin, niin tota, mä en halunnut olla yksi niistä sitten, että tota, et ollaan sitten ainakin viimeiseen asti tota, niin revittynä siellä, tehdään kaikki sen eteen. Ja tota, dietti meni kokonaisuudessa aika helposti läpi, se pystyi pitämään ne kalorit korkealla ja ei tullut niin mitään kiirettä senkaan. Ja oli ainakin omalla kohdalla päälle paljon helpompi ja pystyi niin kuin, siinä oli sitä aikaa, ettei tule missään vaiheessa sellainen, ettei helvetti nyt on kiire ja sitten iskee hirveä stressi päälle siihen. Onko sulla siis joku valmentaja vai teet sen ihan itse vai? Ihan itse on kaikki nämä jutut tuota, pähkäily ja etsinyt paljon justiinsa netistä tietoa. Et silloinhan se lähti se oma innostus nostaa kymmokesta ja sit sieltä rupesi katsoa niitä tekniikoita kuntoon ja sitten myöhemmin sitten kaikki vlogit ja Utin jutut. Ja miten siinä sitten tavallaan kuitenkin, jos niinku itse tekee sitä omaa diettiä, niin eikö rupeeks missään kohtaa pää ikään kuin rakaamaan, koska jossain vaiheessa varmasti tulee niitä hetkiä miettiä, että menestää tämä nyt niinku tarpeeksi nopeasti vai liian nopeasti vai mitä. Mitä kautta sä niinku haet sitä ikään kuin semmoista jonkunlaista reflektiota siihen? No kyllä siinä niinku tota... Oot sä vaan niinku vitun kovapäinen jätkä? No kai se pääkin kestää ihan hyvin tossa noin, että tota... Mutta lähinnä kyllä se niinku huomasi siinä, kun alkoi olla se suunnilleen 10 viikkoa jäljellä. Nyt oli vähän silleen, että voisi olla vielä, vaikka silloinkin niinku moni sanoi, että on jo kisakunnossa, niin sitten oli kumminkin itse silleen, että ei tämä nyt etene siinä. Ja sitten yritti hakea vaan sieltä vähän noilta kokeneemmilta, että näkeekö ne mitään sitten salilla justiinsa, kun on noita kokeneempia kavereita, jotka on kisannutkin sitten, niin tota, niiltä vähän sitten, että miltä näyttää se kunto, että onko se mennyt eteenpäin. Sieltä vähän niin sitä vertaistukea. Sitten mulla oli yksi toi Leevi kisas junnoissa kanssa, niin siltä sai vähän niin vertaistukea aina sitten. Että yhdessä tehtiin paljon noita treenejä ja noita meitä poliisiin juttuja treenien loppuun, niin tota, saatiin vähän niin potkittua molempiin. Ja lopputulos oli ihan kohtuullinen sekä niin sijoitukset että kunnon puolesta, joten tota... Ei ole mitään syytä niin kuin ikään kuin muuttaa toimintatapaa. No ei. Tuota, kyllä se kunto sitten oli, kyllä siihen niin on tyytyväinen totta kai. Että lihasta nyt ehkä olisi voinut sitten vähän tietyissä paikoissa vähän enemmän olla. Että, tuota, no, sitä et tulee se, sitten. Sitä tulee. Eihän yksikään ole täydellinen tuolla tavalla. Niin. Että, tuo. Ja tuota, lihaksesta puheen ollen, niin tuota, mitä sua niin kuin on seurannut noin niin kuin sosiaalisesta mediasta ja noin, niin sä treenaat aika kovaa. Mitä mä arvostan erityisen paljon, että syöt aika helvetisti. Mä oon tosi kateellisena, vaikka itsekin olin just tässä lomalla, niin just opis tuli lomilta takaisin ja katselin sitten niin 3 viikkoa, kun sä postailet tänne someen pelkästään niin kuin sitä, kuinka sä vedät Taimaassa niin kuin treenaat ja syöt pelkkää niin kuin jätskiä, pizza ja muuta roskaa. Sulla on niin kuin ruoka maistuu. Joo, siis se, että en mä oon siitä lähtenyt pihtailemaan sitten. Ja ei tässä nyt offilla tietenkään. Kun kumminkin pääasiassa mä syön niin puhtaasti siellä, niin että niitä mä nyt en postannut sitten niitä perinteisiä kanariisikuvia, tuota, kananjauhelihakuvia, että tuota, sit postas vähän niitä, mitä ekstroja tuli syötyä siihen. Että tuota, et en mä usko, että se kokonaisuudessa niin paljon vaikuttaa sitten, että kun se pääruokavalio on siinä, niin pysyy kuosissa, niin että jos sinne väliin vetää sitä penkkua tai jotain muuta, niin ei siitä niin kuin haittaa mun mielestä.
koska on, mikä on nyt sitten seuraava kisatavoite? No se on, se alkuperänä oli se Lahti vuoden päästä, mutta katsotaan nyt sitten, että miten tuossa saa sitä kehitystä, että niihin heikkouksiin. No mitä sä näet, mitkä ne on ne heikkoudet? No se suurin oli se selkä, että se vielä sitten korostui siinä, että kun Uti ja Pernelin vieressä seisoo, niin molemmilla on ne, se hartialinja jo niin synnystään nyt on niin leveä. Ja sitten kun itsellä on niin kapea se hartialinja, niin kun korostui siinä. Kun taas sitten jalathan sulla poppasi tosi nätisti siellä. Ja jalkoja onkin paukuteltu tossa noin niin paljon, että se on se lempitreeni justiinsa. Niin. Ja niitä jalkoja me mennään nytkin paukuttelemaan tonne. Ja sä keskeytit mun jo etukäteen varautumaan, lukee rukoukset ja niin pistää testamentit kuntoon. Niin minkä sellainen jumppa meillä on tulossa? Vähän tuollaista alkuperäistä SST-settiä siellä. Niin, että katsotaan nyt mikä tuo sitten toi, miten on laitteet vapaana, niin mitä keksitään sinne. Mutta vähän etureisiä väsytetään aluksi noin lojennuksilla ja vedetään siellä vähän pyramidia. Ja sitten mennään sen jälkeen hakkiin. Katsotaan sitten, että onko siinä heilurihakki vapaana, niin vähän niiden kanssa vaihdellaan sitten siinä niiden kikkailujen kanssa. Tämä SST on päivän sana. Eikö mekin ole mikä tehty joskus jotain SST? Tehtiinkö me? Kyllä me tehtiin riippumusta. Kato, kun silloin selitit mulle sitä, joten en mä niinku ymmärtänyt mitään. Sitten me vaan treenattiin ja sitten mulla on ihan titityy. En mä vieläkään ymmärrä, mitä se SST on, mutta sen mä vaan ymmärrän, että se tuntuu lihoissa, niin eikö me lähdetä jumppaamaan ja niin otetaan tuossa sitten muutama sarja naamarekki, niin saadaan sitten vähän kuvaa siitä paremmin sitten. Joo, komedia kanssa. Hyvä, kyllä. Niin ja tässä on, kato hei, nää meni äsken isännällä latureiksi. Niin, sit onhan tästä. Mitä se vielä tuli? Isän on hyvin. Tutti frutti, just green. Yes. Vähän nokkua lisää. Vaan, niinhan. Sponsorit vain. Noni. Tafferi näkyy. Joo, se on tärkeä. Elikkä siis meillä on se nyt vähän lämmitelty reiden ojennusta ja joo, eli mennään ylös nyt silleen, että kaseilla, kympin nousuilla ja niin kauan kuin tulee enää nelonen, siihen stoppaa ja otetaan siitä sitten failure sarjoilla alas. Jokainen sarja kympin pudotuksilla myös alaspäin. Ja ihan omilla ettei mitään autettu. Ja omilla joo, että mitä menee. No niin. Mä sitten vastuutta heiluta kameraa kanssa. Kymppi lisää sinne. Vähän nyrkkiä. Ja sitten menee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tää on liian kevyt pakka sulle. Siis jo vähän tuntuu. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja sitten. Just näin. Jaa. Just näin. Jee. Yeah.
No niin, sit lähdetään. Sit lähdetään takaspäin. Ai vielä oli yksi. Nelonen tuli. No, hyvä. Ja sieltä. Jep. Kaksi. Just näin tiukalla. Kolme. Yksi vielä. Jep. Nyt lähdetään alas. No niin, sama reitti. Sama reitti ja takaisin päin. Just noin. Jep. Tää alkaa hyödyttää aika mukavasti. Alkaa mukavasti hyödyttää jo se. Jep. Tää kyytiin vaan. Hyvä. Aina mennä. Just noin. Se on brutaalia, kuinka lyhyeksi ne rupee jäämään tossa kohtaa, kun... Joutavaa, hyvä. Kolme. Jep. Kympin pudotukset. Kympin nousta, kympin pudotuksesta, eiks näin? Jes, se siinä vaan. Jes. Ah. On mukavan näköistä tekemistä. Noni, uutta. Jaksa. Voitopuolella. Noin. Just näin. Haukuta vaan menee. Jep. Jes. Vielä yksi. Sit se maalis. Ja siinä. No, hyvä. Mennä. Tuossa on reipashenkinen 5 minuutin... Esiväsytys. 5 minuutin esiväsytyssarja. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Nyt on se ikävämpi osa sen muun vuoro. No niin, sitten herra R-Lokin vuoro. 50 lähetäänkin. 50 lähetään. Se olisi niin helpon näköistä. Se on helpompaa, joo. Se tulee vähän yllättäen se paine sinne, niin... Minkä jälkeen se jokainen toista alkaa olla vähän kivulias. Ei vielä. Hyvä. Kevyttä on vielä. Ja vähän hapottama. Hyvä. Puolessa välissä. Kolme vielä.
Ja vielä se vika. Hyvä. No niin, nyt alkaa jo painamaan. Kolmonen. Neljä. Hyvä. Ja kymppi lisää vielä. Menos vaan. Hyvä. Vielä se yhden kaiva. Noni. Hyvä. Noni. Se stoppasi ihan täydellisesti. Sitten nopeasti vaan pudotuksia. Vähintään se kolmosen haet joka pudotuksella. Hyvä. Väkisin kaivaa nyt toista. Hyvä. Vielä hakee. Siihen pito. Puristat sitä etureita. Hyvä. Loppusuoralla olla. Hyvä. Ja viimeiseen pito. Puristaa. Hyvä. Ja rauhassa olla. Hyvä. Kaivaa. Purista. Hyvä. Ei pääse painekarkaan missään vaiheessa pois sieltä. Hyvä. Nousi. Alkaa. Ota vielä yksi. Viimeinen. Se on viimeinen. Siihen jää. No niin. Hyvin kertyy se paine sinne reissiin. Minkälaista se meni? 130 vai? 102. Pikkusen äänenlaatu jostain syystä otti vähän osumaa tässä parissa seuraavassa ikään kuin klipissä ja muutenkin me ollaan sen verran kaukana tuossa, niin ehkä toi höpöttely kuuluu. Elikkä se siis, mikä tässä nyt seuraavaksi tehtävässä hässäkässä on siis ideana, on se, että tuohon hakkiin valittu semmoinen paino, jolla tulee noin 6-10 toistoa. Sitten siihen ne lisätään pikkusen painoa, jolla tehdään noin 6. Sitten muistaakseni taas pikkusettiin painoa pois. Tehtiin taas se joku 6-10. Sitten mennään tuohon heilurihakkiin. Siinä tehdään tuommoisia negatiivisia. Sitten tullaan takas tuohon tavalliseen hakkiin, missä tehdään sitten niin sanottuja positiivisia. Sitten mennään tekemään tuonne seinään vasten tuollaisen jumppapallon kanssa pitoja. Ja sitten tullaan vielä tuohon hakkiin pumppaamaan niin kun, jaloista viimeisetkin mehut pois. Eli aika paljon tulee toistoja. Mä tein ihan pikkusen kevemmällä painoilla noi alkupään sarjat kuin mitä Jarno, koska olen jo vanha ja heikko, mutta aivan sairaan hapottava, kuten kohta näette, kun tuolla ukot kävelee, kun vasta syntyneet kaurit ja konttiin maassa ja näin päin pois.
Kävi just se, mitä minkä varoitti. Nyt mulla on ihan koivet jäätynyt. Oho. Se oli hyvä setti.
niin. Mä lähden vähän kevyemmällä painoa liikkeelle. Koska... joku ikämies alkoi, kun tähän pitää antaa. Tällaisen 80. 80 ihan asia. Jotenkin tulee hirveän tönköksi.
Sit haet jalat sinne eteen, kannatuksen taas sinne etureidelle. Mahdollisimman eteen ne jalat. Et yläkroppa on vähän takaviistossa siellä, niin kannattelet siinä etureidellä. Pitää. Vielä ei jalat tärisi. Pysy. Loppuun asti. Hyvä. Sitten viimeinen silaus. Kun vaan pääset ylös sieltä. Ei pysty. Siellä yläasennossa, vähän 90 yläpuolella, pidät sen etureidellä vaan koko ajan siellä ja haet vaan sitä lisäpumppia sinne, niin jatkuvaa pumppausta vaan nopeeseen tahtiin ja hyvin kaivaa niitä toistoja. Hyvä. Oho. No niin. Ai vittu. Loppu kuin seinä. Joo. Loppu kuin seinä. Tuntuu. Vähän vajaa 7 minuuttia. Kiva fiilis. Vittu kova. Tää onko semmoinen, että tätä ehkä ihan niinku itsekseen uskaltaa sitten tekee. Se on vähän eri joo lähteä tekemään yksinään. Siinä on vähän kaveri on. Kyllä tässä tarvii apua siinä, niin ei kannata tehdä vielä. Eli takareisi painotteisesti. Takareisi panuri painotteisesti. Mä oon tässä näin. Tyssä pysähti rockiteema soimaan. Yes. Kolme. Neljä. Viis. Kuus. Seitsemän. Kahdeksan. Noin, sieltä vaan. Kaksikymmentä siinä, joo. Siinä vaan. Sitten kapenee sen laudan yläosaan. Ja sieltä. Ei mikään hirveä syvä liike, vaan mitä. Noita. Joo. Hyvin macho. Yes. Oli. Ja pari. Nyt vaan. Sinne vaan. Yes. Eli se tuli niin kuin 50 yhteensä. Aika ylhäällä. Otetaan sieltä suht pohjasta ja siihen puoleen väliin, että ei päästä sitä jännitystä karkaan missään vaiheessa. Sieltä takareidelta pois. Hyvä. Jatkuvaa pumppausta vaan. Hyvä. 22-25. Sitten kantapäällä työnnät korostetusti varpaat ylös sieltä. Pidät sen takareidellä ja perseellä siellä koko ajan jännityksen.
jatkuvaa pumppausta sen mitä menee. Haetaan sinne 20-25 väliin myös sekin. Hyvä, jatkuvaa pumppausta vaan. Antaa mennä vaan. Loppuun asti. Saatana. Onko se hyöty? Joo. Ihan se. Tuli todella niinku yllättävästi se seinä vastaan. Se tulee aika nopeasti. No niin, siinä oli erittäin napakka jalkajumppa. Tehtiin tuohon vielä tommonen yksi käytävän väliä askelkyykkyä, mutta alkoi olla jo semmoista räpistelyä, että sitä ei ole onneksi kannattanut videolla. Onneksi ei tarvinnut. Erittäin hyvä jalkatreeni saatiin aikaan tosiaan. Takareissa tehtiin pari rundia sitä brassihommelin siinä, mutta muutenhan tuossa itse tuli nauhalle melkein koko jumppa tässä. Aika lailla joo. Olla näin, että se nyt on tuollaista pienillä painoilla nysväämistä, mutta pidetään se kontrolli siellä lihaksella. Että niin, ainakin siis täytyy sanoa, että jalat ovat tuhannen pumpissa ja siis semmoinen tietynlainen niin kuin kivistävä paine on niin kuin vieläkin. Joo. Reisissä niin kuin painaa semmoinen todella siis ilkeä, se hyvä tunne. Se, ei se ole karannut se pumppi mihin joo, tässä joo. Näet, vaikka on niin treeni lopetettu jo. Tämä oli sitä SST:tä sitten. Se oli vähän se originaali SST Patrick Tuorilta, että mitä itse pongannut tuossa viime vuoden puolella. Että noita tuli silloin paljon väärettyä. Että ja noita kumminkin se, että tuossa ei niin hirveän isoihin painoihin mennä, mutta toi lihaksella. Lihas yritetään vaan tappaa mahdollisimman hyvin ja on noita pystynyt tekemään 2-3 päivän välein. Onko toi semmoinen treeni, että pystytkö esimerkiksi, säkin olet tuota tehnyt jonkun verran, niin pystytkö tekemään toi niinku yksin? Vai tarvitsetko siihen jonkun kaverin vähän katsoa noita? Kyllä sen yksinkin pystyy, mutta ei sitä samalla lailla. Niinku, kyllä se on huomannut, että ei samalla lailla äärirajoille pysty. Kyllä se yleensä joutuu joku siihen pyytää varmistamaan tsekkaan, että menee paljon helpommin. Ja sä pystyt niinku, et jos siinä on joku katsomassa, niin pystyt vaan keskittyä siihen yksittäiseen toistoon kerrallaan. Jos jos ajatellaan nyt, onko sun seuraava jalkatreeni, minkä sä teet, nyt ajatellaan, niin teet sä sen, onko se saman tyylinen kuin tää, vai teet sä sit niinku esimerkiksi myöskin jotain ihan toisenlaista jumppaa, jos jaloista puhutaan? Mä teen monenlaista, mutta pääasiassa näitä SST-settejä, että sit saattaa olla, että teen esimerkiksi noita pudotussarjoja, mä teen vaan siihen ne positiiviset loppuun. Ja sitten toisessa liikkeessä tehdään ne negatiiviset ja ne pidot ja tolleen. No, että kyllä mä aika paljon se runko vaihtelee. Ja sit se on ihan sen päivän kunnon mukaan. Et välillä mennään sitten vähän isompiin painoihin, yritetään mennä. Mut se on ihan sen fiiliksen mukaan taas. Niin, mutta sulla kai ei ole mitään semmoista vihkoa, progressia vihkoa tai treeni. Ei. Siis, tai ehkä jokinlainen treeniohjelma-ajatus, mutta ei semmoista niinku selkeää, että tänään mun pitää tehdä nämä ja nämä sarjat, näin ja näin tällaisella painolla. Ei todellakaan, että en mä, niin kuin just äsken tuossa höpöteltiin, että mulla ei ole niinku mitään merkitystä loppujen lopuksi niillä painoilla. Että yritetään vaan se lihastuho mahdollisimman hyvin loppuun siinä, niin että se millä tavalla se tehdään, niin se selviää aina sitten sen päivän kunnon mukaan, että silloin kun me ekat tunnustelusarjat tekemään. Niin, ja niin kuin monta kertaa ennenkin on sanottu, niin ei se lihas oikeastaan varsinaisesti tuskin itse pitää mitään logikirjaa siellä, että kuinka paljon siellä tänään on ollut sitä punnusta vastassa, vaan se tietää vaan sen, että onko se ajettu ihan vitun paskaksi. Niin. Se mitä sä itsekin sanoit, että yrittää niillä painoilla mitä liikuttelee, niin yrittää tehdä itselleen niin kuin mahdollisimman vaikeiksi ne toistot. Niin sillä pääsee mun mielestä paljon pidemmälle, kuin että väkisin pitää vääntää, sanotaan vaikka nyt se prässi siinä niin, että pitää saada sinne se 300 kiloa tehdä sillä sarjoin. Et sielläkin niinku monesti se itselle se 150-200 kiloa riittää, et kun yrittää vaan tehdä mahdollisimman vaikeaksi niitä toistoja itselle. Ja tänään tehtiin, ainakin jaloista tuntuu siitä, että tänään tehtiin asiat vaikeaksi. Hei, kiitos erittäin paljon. Kiitos. Sut löytää ainakin Instagramista. Mikä sun käyttäjätunnus on? CPP Jarno Olmala. Just näin. Ja siellä voi seuraa sinne. Sulla ei ole YouTube-kanavaa vielä? No on siellä YouTube. On CPP Jarno kanssa löytyy, et sinne nyt harvakselta on tullut laitettu, mutta välillä tulee jotain sarjoja sieltä treeneistä, jos on onnistunut kehtaa laittaa jotain. Niin. No mutta ainakin Insta seurauksia ja niin tosiaan, niin kuin tuossa aikaisemmin lupasitkin jo, niin sä oot sitten ensi syksynä lavalla. Niin. No katsotaan, pidetään se siellä ajatuksissa, mutta seurataan nyt miten tässä saadaan kehitystä. Mahtavaa, kiitoksia.